Eliskäs. Nyt on 60 fluorokarbon lapsi. Revitskieri. Legendaarinen liikki. Siinä 15 karbon päällä. Helios SS. Kela. Vapa. Siinä on 15. Sailisen siima. Nyt mä oon tämmösellä nelosen vitosen pakalla tässä. Ja mä tuolla live-saitilla kattelen tuolta, että löytyy tuolta siellä. Oh. Muista, että sä äidit jarruja äsken. Nyt mä kattelen tuolta, löytyy tuollaisia kivoja möykkyjä tuolta veneen sivulta. Ja mä koitan sitten niinku hikailla niinku niitten möykkyjen suuntaan. Äskenenkin kuha tuli semmoiselta möykyltä, se lähti kiinnostumaan perässä, niin kuin tämä. Näin! Ai että! Liikki toi. Kuha oli vähän pieni. Pistetään se takaisin kasvamaan. Noin. Sillä on näppärä tuolla livesaitilla. Meinaan etsiskellä sitä kalaa.